No kun mä sitä housuja. Kummat vois olla? Uhuu, eväitä. Pullaakin. Anna pullaakin. Kappalo. Karppi on nyt valmiina, mutta me ei voida pistää suojia, koska Emma ei ole laittanut niitä eilen kuivuun, niin ne ei ole kuivat. Joten muutenkin tässä on vähän tilanne päällä tai tälleen, koska mitä sä näet? Siellä menee vaunut, mutta niin me ei löytä kannuksia. Tuolla on kisat menossa jo. Tuolla ja niin. Kannukset löytyy. Anni verkkailee nyt eka tässä kentällä, koska tuolla toisella kentällä on sitten niin sekamelska, kaikki siellä ravailee eri suuntiin ja näin, niin se menee tässä ekana ja sitten se menee tuonne toisen kentän puolelle. Onneksi täällä ei saada. Mä vähän nuolis, kun pidän mun kameraa ja puhun, niin ihmiset katsoo, mutta ei se haittaa. Katsotaan. Pilvistä on, mutta ei saada onneksi. Mulla on ripsenpidennykset, näkyköhän edes? Noin huonossa kunnossa nyt, mulla on ensi viikon perjantain huolto. Okei, kaikki kiinnosti asia. Nyt Liisa menee pari hyppyä vielä ennen rataa. Se ei koskaan metsä muuria karpalla, niin katsotaan mitä menee hyvin varmasti. Ei se olekaan niin pelottavaa. Tuutko uudestaan? Me tultiin tähän tallin taakse pellolle. Me nähdään täältä hyvin noi kisat. Tuolla on kisat. Siellä menee Saku. Sun muita. Niin täältä me nähdään. Me tultiin tänne kävelemään, koska Anni meni nyt. Mä otin pari hyppyä. Ja nyt Karvin pitää kävellä hyvin ennen kuin on se virallinen verkka. Mut sovittiin Annin kanssa tossa verkassa. Anni ottaa vaan vähän ravia laukkaa ja pari hyppyä sitten niille esteille. Karppi pelkää ottaa vesilammikkoa tossa. Hui! Oli sumeekin vielä. Toivottavasti näin. Nyt lähti. Hyvä Anni. Oi! Ei, se vetääkin pitkän kautta. Karpalo pääsee varmaan uusintaan. Mm. Meikö säkin sportreilla? Joo. Voisin ensi kisoissa mennä Läänisen kanssa korkeampaan luokkaan. Tänä vuonna pitäisi tulla vielä yhdet kisat. Ai ja. Tai sitten mä voisin mennä sillä molempien. Jep.
Mäkin aion kääntää tolleen. Ihmeessä kukaan ei halua mennä Nansille. Niin mä just mietin kans, että miksi kukaan ei halunnut Nancyä. Koska se on ihan super hyvä. Niinpä. Sitten tulee uusinta, se saa uuden lähtömerkin siihen. Joo, Anni. Anni ja Karpalo jatkavat vielä kakkosvaiheeseen. Lagataan. Anni ottaa uut lähtömerkkiä. Miten uusinta et näin? Tästä keltainen tämän jälkeen. Hui, tosta tulee kauhea tie tuonne. Hyvä. On hyvä. Ai, eikö se loppunut? No niin, loppu. Hyvä. Mikä se? Nelonen, keltainen. Oho! Kuitenkin menee lätäkön läpi tuolle yhdelle. On hyvä hyppy, Elina. Etkä päästä kovaa. Rauhallisesti ja istut ja pidät niillä ohjilla, et se ei pääse kovaa. Mites nappi on sitä? Hyvä Rikko, hyvä Aino. Hyvä Rukola. Mä en tiedä. Kyllä se lauha oli vähän semmonen jäänyt. Tosi vaikea säätää se alas. Ja sit se tuli aina kauhean lähelle. Joo. Hyvä Laisa. Vaipelta mennä niinku reippaan hevosella. Mun mielestä se on hyvää. Joo. Sitten jos on semmonen, ei entikään epävarma, koska se oli semmonen, mä en osannut niinku yhtään, koska säädellä sitä. Sanna on niin paljon käynyt kaikissa valmennuksissa. Taisi hyvätä kuitenkin. Hyvä. Tämä on mun valkkoja, kun kuitenkin. Jenna 11. Pelissu. Lotta, me seiskaltaan sille vasemmalta vai oikealta? Me oikealta. Siis se on sen... Ei kun... Kannattaa miettiä vaan, että jos sä haluat saada puhtaan radan, niin kannattaa mennä se pidempi tie. Koska ei sillä ole mitään väliä, koska se kumminkin on aika hyvä sijoituksella. Joo. Sitten menet vasemmalle niinku. Koska se on perusrata, niin vasemmalle. Mulla alkaa uusi. 8 jälkeen. Hyvä Liisa. Oho, mä zoomasin vähän liikaa. Hyvä Liisa! Mitä? Mua ärsyttää, koska mä tiedän, että Liisa saa paremman ajan kuin mä. Joo, no.
Hyvä Liisa. Hyvin. Voiton vei! Sissi ja Monni! Hyvä Sissi. 23,26. Ja te voitte kertoa, mikä oli Karpalon aika, mikä oli erittäin lähellä. 23,63, eli eroa oli vain 4/10 sekuntia. Ja hyvänä kakkosena Liisa ja Karpalo. Hyvä Liisa. Cecilia ja Adi. Ja aika oli 24 sekuntia 53. Ja neljäntenä Anni ja Karpalo. Ja aika 36,33. Ja sitten jaetaan vielä yksi erikoispalkinto ja se menee Marikselle ja Napille hienosta kisasuorituksesta. Sen takia, koska Nappihan ei ole hirveästi ollut kisoissa mukana, koska Nappi on ollut vähän ylivauhdikas tai vähän epävarma hyppäämisestä, mutta nyt se sujui näin mallikkaasti, vaan yksi pieni huomin kolautus, niin sen takia annetaan tämmönen aikaharja palkinto, niin tästä lähtien menee vielä loistavammin. No niin, kiitoksia kaikille kilpailijoille ja osallistujille. Kunnia kierros vielä ja huikeat aplodit. Ja sen jälkeen kaikki pääsee esteitä korjaamaan. Ei tosi kurasteita. Eikä. Kyllä siinä. Eli Liisa ja Karppi oli... Kiitos. Oli Tokio ja me saatiin myös tämmönen Magic-harja palkinnoksi sitten toi. Ja sitten Anni ja Karpalo oli neljänsiä ja ne sai kans harjan ja ruusukkeen. Hieno poni, saa nyt paljon porkkanoita ja kaikenlaisia herkkuja. Vai mitä? Hieno olet, hienoin. Yeah. Kiva kimitys. Hii. Anni tekstailee sen äitin kanssa. Anni. Katsotaan mitä Anni kirjoitti äitille. Saatiin palkinnot. Hei Karpalo.